2025 vuoden reissu on alkanut. Mitkä on tunnelmat? Miltä tuntuu? Jalat kipeänä. Jalat kipeänä. Mitäs Joeli sanoo? No, kyllä kai tämä tästä. Pakkasyötä toivotaan, että itikat lähtis. Mä katoin, että ei sulla viime vuonna tuommoista lakkia ollut tässä kertaan. Täällä on jo itikkaa sen verran, että tarvis olla. Ensimmäisen illan kurmeet tulossa. Pistetään naamariin ja sitten lähdetään heittämään kaloja. Pieni vesisade on päällä, mutta se ei menoa haittaa. Ikinä ei keleihin voi etukäteen vaikuttaa. Jaha. Taas ollaan. Tää on tosta aika Joonaksen paistanut ranskalainen. Hyvä suola. Jaksaa taas huomenna. Onko täydellinen? On. Ei niinku liian. Otetaan tosta vielä makkara. Jatketaan. Mikäs siellä on tuomio? Maistetaan suola. Perunamauste olisi ollut hyvä. No kyllä tää menee näinkin. Kyllä. No niin, legendaarinen reissun eka heitto. Jos ei mitään tunnin lähdetään menemään. Aika matala tää ranta tästä. Oh. Voidaan lähteä menemään. Lähdetään menee. Ensimmäisen leiri-illan heittelyä tämmöisellä Tunturijärvellä. Kyllä täällä vaan mieli lepää. Yksi taimen tosta on saatu. Tossa nämä pintoon. Täytyy mennä heittelemään. Itikat syö noin jalat matkalla, katsotaan. Ei oo hyvässä kunnossa. Ei ole hyvässä kunnossa jalat. Se on kun on kuuma. Kuuma vaeltaa ja tekee mieli vetää sortseilla.
Se on sit Siinä on soppakalaa vai? Sieltä nasahti. Taimen. Oh. Hieno. Mustalla loto. Vesisateille. Vesisateella. Hienoa Joonas. Saadaan ruokakala. Kyllä. Hyvä Joonas. Sulla roikkuu oikein uusi leuku siis. Mitä? Sulla on uusi leuku oikein vyö. Oho. Mä otin katsoa uuden lenkin. Hyvä. Joo. Lentos. Kiki. Ei oo. Pojat vaan repii, otaks mä haavi? Se taimi. Päästäänkö takaisin? Päästetään, meillä on nyt 3 kalaa. Oho, onpas hyvän kokoinen. Aika hyvä koko. Oh, hyvän kokoinen taimi. Siinä lähti. Nätti kala. Nätti kala. Nätti kala. Nyt rupes tulemaan taas näitä Itikoit. Otetaanko me vielä? Siitä. Siitä sitten vaan. Limanen. Tää on kyllä rautuun kyllä. Siitä Tuo aina niinku on kyllä. hyvä file. Oli hyvä. Ei ollut ihan niin punainen kala kuin olisi voinut ajatella. Joo. Tää on vähän valkoiset. Erottuu samalla. Ja Hiomakivi. Hyvin sulaa toi koskenlaskija tänne keittiöön. Alkaa tulee tämmönen liemi. Taustamaisen. Toi tohon. Keitot tulilla.
Joonaksellakin on keitto tulilla. Kyllä. Jalokeitto. Joelilla on. Otas Joonasta kuva tosta, kun mä kalojen vieressä kanssa. Vaikka mä näihin oo paljon osallistunutkaan. Mitäs toi helvettiin taustalla? Oikein hyvä. Tommoseen pinnerpaittiin, tommoseen vihreeseen. Otti tommonen ja komea rauta. Ehkä väreistä sen niin hyvin selvää kameraa. Ihan komea rauta. Viikon luontokuvani. Varittelevat päikkärit. On se jollain saanti kohdilla. Mutta erikoisen näköistä. Pyrstöt vastakkain ja vaihtuuko siinä joku aine sitten? Pinteiliin iski. Komeet raudat. Se on tänään ollut hyvä vehi. Mitä ilonkiljahduksia täältä kuuluu? Tommonen. Komea rauta. Oisko? Ei se kilo on, mutta... Ei. Oisko joku 6-7? Aika laihan näköinen. Pitkä se on. Niin, toinen pitkä. Niin no, siksi se näyttikin. Joo. Näkyykö se sinne? Näkyy. Komea kala. Päästetään pois. Päästetään pois. Yes. Kyllä niitä vaan pikkuhiljaa täältä alkaa tulemaan. Kyllä. Jaksetaan napsutella. Joeli heittelee tuo. Vesiputouksessa vähän vettä. On terveellistä. Siellä on lunta tuolla takana. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy, and silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer, no exposure, I just wanna be a loner, some can't stay sober, looking. Suuren suosion saavuttanut kuivalihakornerini. Uudet toimitilat. Uudet toimitilat. Studio. Tultiin tänne nauhoittamaan tätä. Ja nyt teltassa kylkettää. No ei. Tällä kertaa vaellus jäi pari vuorokauden mittaiseksi, kun tuli niin kova toi ukkosmyrsky koko Villmarkin alueelle, niin todettiin, että parempi lähteä alta pois avotunturista. Otettiin siinä semmonen pikamarssi. Välillä se menee näin. Ei vitsi riskeerata. 6 lähdettiin aamusti valtaan ja
Hyvä keli oli tulla vielä. Mm. Käytiin tuossa vähän heittelee Mertsäriä äsken. Mm. Jotain onnistumisia, mutta vielä jäi hampaankolonkin niitten osalta. Mitäs huomenna nyt sitten? Ei tiedä. Mennään käyttämään kyttyrää tonne Jokisuuhun. Täytyy vähän kelin mukaan katsoa. Sen mä tiedän, että aamulla nukutaan. Menty niin lyhkäisillä yöunilla viimeiset 2 vuorokautta. Aika paljon panostettiin kalastukseenkin. Se mitä ehdittiin, joo. Mutta kyllä se tuossa kun autossa pidäteltiin ukkosta, niin kyllä se aika laajalla rintamalla paukutti siitä ylittää. Että ei sinänsä kaduta, että lähdettiin. Tanapluusta haettiin pizzoja, tultiin tunturista, niin löi just ukkoset koko kylässä. Kylä pimeni, joo. Vartin verran oli Tanaplu pimeä. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. In my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough.